Ajattelin tosiaan puhua tänään, että millä eri keinoilla, tekniikan keinoilla voitaisiin vähentää infektioriskiä. Ensinnäkin, että mitkä asiat sitä lisää ja millä sitä voisi pienentää. Ja ennen kaikkea keskittyy sitten ilman kautta välittyviin infektioihin. Ilmanvaihdon käyttäminen. Tiedetään, että sen käyttäminen tulisi olla mahdollisimman helppoa, jotta se loppukäyttäjä ei tarvitsisi murehtia siitä, mikä nyt on se paskalitaso, paineerotaso kulloinkin leikkaussalin ja viereisen tilan välillä. Okei, käytettävyydestä puhuttiin. Paskaleiden sijaan voidaan kääntää ikään kuin hoitajan kielelle niitä ja tuoda sinne painikkeita. Hoitajan tarvitsee vaan tietää, että onko nyt vaan kyseessä puhdas vai ultrapuhdas operaatio. Ovien ulkopuolelle voidaan sijoittaa infonäyttöjä. Ja niiden idea on se, että hoitohenkilökunta ennen kuin avaa sitä ovea pystyy jo näkemään, että mitä siellä sisällä nyt oikein tapahtuu. Onko siellä kriittinen leikkaus menossa vai mikä? Onko siellä videotallennuksia päällä yömäs, jotta ei ehkä tarvitsisi aukaista ovea. Valasimista puhuttiin. Nyt jos mietitään tuollainen aerodynaamisesti muotoiltu valasin, niin se on enemmän niin kuin urheiluauto. Ilmavirta pyyhkii sitä sujuvasti. Tietokoneanalyysitkin jo antaa viitteitä siitä, että tämä on tällainen iso avoin valaisin, se pystyy päästämään puhdasta ilmaa lävitsensä ja ennen kaikkea ei synnytä sitä ylöspäin suuntautuvaa ilmavirtaa ollenkaan. Ja nyt kun nämä kaksi laitetaan sitten rinnakkain, pystytään parhaiten näkemään, että mikä se ero konkreettisesti on. Täällä on paljon pieniä pyöreitä, kaikki menee alaspäin. Tässä on yksi iso pyörä ja se menee käytännössä